nyt kun tässä ollaan kävellen liikenteessä. Mä taidan mennä käymään kirjastossa. Tuossa muuten yksi Nastolan kunnanvaltuutettu ihmetteli, kun mä kehun tätä kirjastoa. Niin tää on kuulemma niin vähällä rahalla pidetään tätä pytinkiä pystyssä. En mä tiedä. Silloin on ainakin joku asia hoidettu Nastolassa hyvin, jos halvalla saadaan tyydyttävä kirjastopalvelu. Mä en ole nimittäin löytänyt tästä kuin yhden epäkohdan tästä saatanan systeemistä, mikä tuntuu olevan kunnallispäättäjille aika vaikea asia. Nimittäin tää perkele kirjojen palautus. Palautat omalla vastuulla. Ei palautuslukku. Miksei täällä ole palautuslukkua? Sitten kun tästä palauttaa, niin tippuu, niin kuin siellä on nytkin joku kirja. Siis mä niinku ymmärrän tällaista saatana touhua. Mä vien tän kirjan perkele tonne. Joku sen on lainannut. Ja siellä se oli palautusluukus. Mä en ainakaan palauttais kirjoja tälleen. En tiedä. Nyt mä muuten ihan oikeesti kysyn sitä hommaa, että miksei se homma on sitä jo rummuttanut. Joku oli jättänyt kirjan tonne alas. Ai näin, kiitoksia. Hei, kertokaa mulle, miksi siihen ei voida sellaista palautella. Mulla on nyt nauhoituskin tässä päällä. Mä oon siitä pistänyt palautetta ja aloitetta ja ties mitä. Joo, mä haluaisin siihen sellaisen tiedäksä palauteluukun, että ne kirjat ei tipu sitä puolta metriä, siinä. Tiedäksä alas? Joo, no mä olen tänne tekniselle puolelle laittanut siitä. Kun tuli, varmaan oliko se tässä... Mä oon laittanut tässä varmaan vuoden sisään. Kuntajutussa. Joo, tässä. Joku rumpujuttu, mikä tää nyt siinä olikaan. Joo, ihan hyvä ideahan se, että voi laittaa ehdotuksia. Niin, laitoin hänelle siitä viestiä, että käykää tutkimassa sitä mahdollisuutta ja tehkää siitä talousarvioon niin edespäin, niin ei se ole ikinä vastausta tullut. Mm. Siis oikeasti... Kun luulisi oikeasti, että tollasista tiedätkö, kun mä nyt kuvaan tässä, tällaisia telineitä, varmaan jää pois tuo pitkin poiki. Niin niistä saisi rakennettua sellaisen luiskan siihen, että se tippuu siististi. Niin, se siinä on, kato, kun se on siinä on niin suuri tämä vaara, että ihmiset laittaa sitä mitä vaan tulemaan. Sikin on totta. Niin, juu, niin, kyllä, niin, se on ihan totta, mutta tässä, niin sieltä tulee siis kamera siihen vahtimaan. Mut siis nuottikirjoja, mistä päin mä löydän toivella? Muistaakseni ne on tuolla kulmassa jossain. Joo, mä lähden katselemaan, että jos mä löytäisin jotain pianosoa. Oliko pianohuone vapaana? Mä olen kehunut tätä teidän kirjastoa. Tää on hieno kirjasto mun mielestä. Ja sitten yksi kuntapäättäjä mulle totesi, että miten joku voi kehua tätä kirjastoa, kun tää on niin vähällä rahalla pidetty pystyssä. Eli ilmeisesti tää niinku pidetään koko rahaneesta sitten. Että... No voi sanoa näin. Kyllä meillä siis Suomen pienempiä rahoja on. Mutta mun mielestä täällä on hyvä palvelu. Se riittää. Joo, täytyy ruveta kattelemaan. Tällaista täällä. Katon jonkun mukavan nuotin tässä ja pyyhkäsen testaamaan pianoa. Sitten mä meinasin ottaa tästä tällaisen lainaan. Niin siinä kävi, että mä en löytänyt nyt sellaista nuottia, mitä mä voisin lähteä tuohon soittamaan. Mä esittelen sen pianohuoneen teille jossain kohtaa. Ensi vuoden puolella viimeistään. Mä kävin vielä oikein kysymässä, että olisiko löytynyt sellaisia nuotteja tosta, mitä olisi osannut soittaa. No niin, nyt lähdetään lompsimaan kohti kotia. Nyt on nuottia ja musiikkia ja... Äkkiä rippaamaan vaan nää ja sitä rataa. Tällainen oli Nastolan kirjasto. Mun mielestä tää on helvetin hyvä kirjasto oikeesti. Vähällä rahalla, mutta hyvää palvelua.